Tervetuloa, me ollaan nyt Tane kuvaajana ja plus sitten maalivahtina ja minä. Ja laukutaan tossa on 10 jalan askelta tuosta maalista. Ja me näytetään nyt miten helppoa tämä on. Noniin, sillä aloitetaan. Paistoo. Eli tilanne on todella 1-0 ja mulla 0. Ronaldo tulee! Ronaldo kävelee rankkipaikalle. Ronaldo laittaa sen rankkipaikan paikalle. Ja laukoo! Oh snap! Tilanne on nyt siis 2-0. Minulla 2, Miskalla 0. Nyt siis vaihdetaan. Tilanne on 2-1. Otetaanko 5 poikki? Niin tää video saattaa kestää noin 4, no varmaan 8-7 minuuttia. Ja ohi! Ronaldo laukoo ohi! Messi hakee pallon. Nyt hän tulee. No niin, Messi. Ja hän laukoo maaliin. Aika todennäköisesti. Nyt lähtee ohi! Saanko äsken maali? En muista. Menee maaliin! Muista sit, et sä et laita niitä sormia siihen eteen. Joo. Meni maaliin.
Mulla 3, sulla 2. Mä tarviisin enää 2 maalia, niin mä saan Maali, mitä ihmettä? Ai meni! Se meni ohi! Ohi! Ronaldolta ohi! Ohi! Moi! Jaakko Kulta oli kunnon mies. Meni ohi. Ei mennyt. Mitä sä Tane teet? Mitä just sä teit? Mitä sä teit just jaloilla jotain tällä? Gangnastylea. Sä leikit Gangnastylea. Sä vaan tälleen. Eeppinen laukaus. Ja se menee ohi. Voi piip! Miksi mä sanoin voi? Ei tää on voi, tää on pallo. Lauko! Pau! Maali! Joo! Niin. Peli on nyt 4-2. Wow! Drop it! Ei! No! Minä tarvin enää 1 maalin, niin minä. Minusta tuntuu, että tuo Ronaldo kyllä se saa maali. Yeah. Boostit. Sun veli on boostit. Mitä? Sä lauvat tuolta. Pallo on tossa. Tossa siis. Talppaan! Oh my god. Miltä sinulta nyt tuntuu? En minä Miksi sä lauvoit sun tonne vesilätästiin? Peli on jo kestänyt melkein 9 minuuttia. Sitä minä sanoin, että 9 minuuttia aina kestää. Miska tarvii enää 2 maalia. Enää 1 maali. Miska laukuu. Mutta nyt on minun kokemus. Hei, tota ei pietkään. Pallo. Miltä sinulta tuntuu pallo, kun sinua potkitaan? Minulta tuntuu, että minua on kuse. Saattaako sinua ärsyttää sinua? Kohta tulee boostipotku tuolta asti. Miltä tuntuu nyt, kun sinua potkastiin jo 8 kertaa? Tane, älä tapaa sitä! Ei! Sä tapoit pallon! Wow! No niin, eli tässä oli Miska ja Tane. Se on moro.